kuka vaan saa lähteä viemään tätä asiaa eteenpäin. Meillä ei ole muuta tärkeää tässä kuin junan pysähtyminen. Jos kenellä on kanavia, niin käyttäkö. Jos me halutaan kyyti, niin miksei oteta? Mutta eikö se ole asiakaspalvelu, että otetaan kyyti? Äärellä pihlaja veden, kylä pienen pieni on. Sen värikkäät pienet talot, kuin menneenä aarteena koin. Kun kuljet kylätietä, sadun sinisen ikkunan näet. Ja kartanot vanhat kauniit, kuin muistojen helmiä on. On vetes vieläkin kirkas, oi kaunis pihlaja vesi, sun partaalla kuin simpukka on kaunis vuoden kylä. Käy laineesi hellästi laulaen, kuin tuutisi äiti lastaa. Taas syksyllä viima vihainen käy ärjyen soutajaa vastaan. Tule kotiin jo maailmalta, tule lapsen joudui jo. Monen tuvan ikkunaruutu sulle kuiskaa ja huhuilee. Tule kotiin jo maailmalta, tule lapseni joudui jo. Monen tuvan ikkunaruutu näin kuiskaa ja huhuilee. Nyt tässä ollaan sen julkisen liikenteen perässä, että se on selvä ongelma ja tämä on niin kuin täällä nähty jopa kiusantekona. Että juna halkoo Putikon kylää 3 kilometrin matkalla. Että vaikea meidän on niin kuin käsittää sitä täällä, että jos niin kuin matkustajia halutaan lisää, niin sehän toisi lisää rahaa ja sitä rahaa oltaisiin tarjoamassa VR:lle. Onko sulla Hannu hanskoja? Niin mäkin voin mennä keräilemään tonne. Onko sulla hanskoja? On. Niin mäkin voin mennä keräilemään tonne. Siis niin paljonhan tässä molemmassa, jos olisi hyvää tahtoa. Sillä se levittäisi aika pitkään. Tuota, mä kerron vähän tästä rannansiivoushistoriasta sen verran, että me on raivattu noin 3 vuoden välein aina risut pois. Ja te pietty nämä näkymät tuonne järvelle auki. Ja nämä pysyy tällaisena. Liikennevirastossahan Helsingissä luullaan, että täällä on vaan pusikko. Mutta kyllä tänne passaa tulla katsomaan, millainen pusikko täällä on. Että putikko on putikko, ei pusikko. Täältä juna kun lähtee Savonlinnasta, niin ensimmäisen kerran pysähtyy, se on Silvolan paikka, mutta se on Kerimäen asema nimeltään. Sitten onkin seuraava jo täällä Punkaharjun harjualueen toisessa päässä Retretin pysäkki ja Lusto. Ja sitten on Punkaharjun keskusta. Tässä on itse Punkaharju, eli toisella puolella on Puruvesi ja täällä puolella on Pihlajavesi. Kun juna lähtee Punkaharjulta Parikkalan suuntaan, se ohittaa Putikon, siinä on 6,5 kilometriä noin väli. Ja
tässä on asuttua seutua. Särkisalmessa on paljon asutusta. Seuraavan kerran pysähtyy Parikkalassa. Sain laskittua just tilaston, miltä se näyttää. Ja tuota, tässä on kansilehti. 1051. Joo, se on tämän päivän lukea. Putikossa on, tämä junan pysähtymisen puolesta on tehty työtä 20 vuotta. Siitä lähtien, kun tämä pysäkki tai junan pysähtyminen lakkas. Nyt kesällä niin kuin tuli sellainen niin kuin, ajatus, että tässä vaiheessa saattaisi olla hyvä tilaisuus meidänkin niin kuin yrittää taas tätä, koska kun varmistui tämä Savonlinnan, Kerimäen ja Punkaharjun liittyminen 2013 alusta. Palveluthan meille Punkaharjulta ja myös Putikosta siirtyy entistä enemmän Savonlinnaan. Päivä. Saatko tulla? 11 aikaa ynnäsin ja otin netistä tulokset ja kävin aamulla listat hakemassa. Mitä arvelisit, paljonko on lopputulos? Se oli radiossa sanoa, että reilu 800. Siellä on väärää koska tietoa. Se oli arvioheitto viime perjantaina radiolle, kun ne soitti. Joo, pistit siihen nimen tähän lopulliseen. Oho, hieno! Tässä on se. Yrittäjiä. Joo. No kesällä rupesi tuntumaan heinäkuun loppupuolella, että nyt voisi kokeilla sitä nettiadressia, josta olin kuullut, mutta en ollut vielä siihen mennessä yhteenkään tutustunut ja huomasin, että se on aika yksinkertainen pistää alku. Ja se lähti aika hurjaa vauhtia, eli siinä tuli semmoista parikymmentä nimeä päivässä heti ja se oli yllättävän hyvä tulos, että meillä puhuttiin siitä, että jos saataisiin 500 nimeä, niin se olisi jo hieno tulos. Mutta se oli jo reilusti yli 1000 ja vieläkin on tullut lisää. Siltä. Eli silloin kun junat kulki, niin siellä on niin kuin kolmas vaihto. On, niin maantieliikenne pistettiin poikki silloin. Ja siinä on sitten pönttövuori. Putikollehan niin kuin kovin isku oli vasta siinä vaiheessa, kun VR siirti lähes kaiken liikenteen Savonlinnan ja Parikkalan välillä kiskoille. Siihen asti, sinne 2007 asti, niin Putikon kylän kautta kulki VR-yhtymäbusseja. Ja nyt täällä on oltu sitten semmoinen 5 vuotta, niin julkisen liikenteen ulkopuolella. Tässä vasta. Se tilaisuus on tässä. Tässä. Joo, no niin. Ei, tässä tuossa. Ihan ensin kiitos yhdistymishallitukselle, että tämä on ainutlaatuinen tilaisuus, että me päästään kahden kunnan ja yhden kaupungin johdolle tämä adressi luovuttamaan ja uskotaan, että tällä on niin kuin suurempi painoarvo kuin olisi. Ja mitä on nähty, kun Punkaharjun kunta on vienyt, niin jalkoihin on jäänyt. Putikoasemalla on asunut vuodesta 1986 ja syntyperäinen putikkolainen. Kun raittias ylös astelee, näet myös harmaat vanhat talot. Mitä voisi kertoa sinulle, niiden harmaat seinähirret? Tuskaa, murhetta, kyyneleitä, mutta laulut on poistaneet kirren. Tule kotiin jo maailmalta, tule lapseni jouduin jo. Kun ajattelen tässä nyt allapäin, mitä kylä on saanut kestää, ei sotaa vainoa sortajia kukaan voinut estää, mut kylämme kesti kaiken tään. Se nousi eloon uuteen. Työtä tehtiin ja maata viljeltiin ja luotettiin aikaan suureen.
kongressin se suuri allekirjoittajamäärä jo osoittaa, että tämä on niin, niin monien ihmisten asia. Ja mitään ei maailmassa saa, jos ei sen etten vähän tie jotain. Niin, ja jonkun on aina tehtävä. Kyllä, näin on. Että se, jos sitä pelkää, että tulee arvostelu ja ei hommat mene oikein, niin silloin ei voi mitään tehdä tässä maailmassa. No niin. Niin, ja arvostelu tullut joka tapauksessa, että jotain on tekemään. Niin, meni hyvin tai hyvin huonosti. Niin. No tuostahan se ennen kulki se juna tuosta. Minä muistan senkin ajan kulhaa, kun tässä oli kahvila tässä putikoasemalla. Tämä oli hyvin virkeä kylä silloin, siihen sanotaan ennen sotia ja sotien jälkeen vielä. Mutta sittenhän se, kun tuo saha kun loppui, niin sitten loppui kylästä. Putikosta on kauppa loppunut. Samoin kävi koululle. Eli täältä on niin kuin nämä palvelut on lähtenyt ja sitten nämä bussit, kun lopetti suurin osa käymästä täällä kylällä ja junat ei pysähdy, niin tämä on niin kuin jäänyt tämän kehityksen rattaista niin kuin tippunut, vaikka tämä ei ole kuollut kylää vielä. Mutta tämä junan pysähtyminen antaisi niin kuin mahdollisuuksia taas monenlaiseen muuhun uuteen avaukseen ja sitten saataisiin tuota elinvoimaa tälle kylälle ja tuota, mahdollisesti uusia palveluja. Tänne on hyvin vähän rakennettu viimeisen 20 vuoden aikana. Eli jos saataisiin tämä kulkuyhteys toimimaan, niin varmasti kiinnostus kasvasi, koska aika moni tähän kuitenkin tähän kylään ihastuu ja tähän ympäristöön ja haluaisi asua täällä, jos se olisi vain mahdollista tämän kulkuyhteyksien kannalta, että on nähty, että täällä ei pysty toimimaan, kun nämä julkiset kulkuvälineet on niin huonot tämän kylän kohdalla, vaikka meillä junaramppaa tässä 11 kertaa päivässä ohi menneen. Ihmeelliseltä tuntuu, että se suurin riski VR:llä tässä on liikenteen harjoittajana se pysähtyminen. Että sen vastapainona meille se antaisi tälle kylälle hyvin paljon elinmahdollisuutta ja kehittämismahdollisuuksia. Ja sitä kautta niin saataisiin kiinnostavammaksi tämä kylä ja tänne saataisiin jopa uusia asukkaita. Ja tämä nähtäisi ihan uudella tavalla, kun nämä julkiset kulkuyhteydet toimisivat. Hertainen, soisi raiteillas lasten laulu. Oi kylä, olet kuin lasten satu, runo sininen, uusi laulu. Nyt lippumme nostakaamme kunnia.
kunniaks kotikylämme, sekä kunniaksi rakkahan isänmaamme. Kylä mielessä muistoissa välkkyy kuin sadun hohde Kuutamon. Vaikka kauaksi kauaksi kuljet, niin aatokset kotikylässä on. Tule kotiin jo maailmalta, tule lapseni, joudu jo. Monen tuvan ikkunaruutu näin kuiskaa ja kuiskaa.